näkyy. Joo. Tuva, tuohon näkyy. Tuohon näkyy. No niin. Hyppäsi taisalle. Niin, hienoa. Hyppä tänne. Hyppä tänne. Niin. Mitä ukko? No niin, hienoa, hyvä. Tätä minä vähän tarkoitin. Mitäs me hondamiehet? Niin, me kuljetaan vähän omia polkujamme. Niin, joo. Me ollaan tämän tilan nykyiset isänät, eikö niin? Joo. Noi. Ei tarvitse suuttua. Niin, voidaan sopia, että sinä otit täältä, joo. Oikein otti kuule mun korvaan, kun sä läpäytit siivellä. Kännykät lenti ojan pientareille. Ei se haittaa. Niin tästä sieltä vielä ei pistetä kaveria pataan. Lähe kajaamaan Honda. No niin, nyt saat lopettaa kuule. Tiedät miten käy, jos rupeat liikaa mulle isottelemaan. Niin. Tiedät miten käy. Eikö? Me katsomaan missä se sun koppelo on. Missä se sun on? On se sun koppelo. Kyllä se aika pölliä on. Ei. Nyt on kärryllä käynyt vielä ollenkaan. Käy kärryllä. Hyppä kärryllä. No niin, ajetaan Hondalla. Onnan kyydissä, hyvä vähän niin kuin meidän osko. Joo. Tää on näköinen, että sä hyppäät taas.